kaksinkertaisena Mestiksen mestarina sarjaporrasta ylemmäs, mutta nyt on vahva fokus tässä finaalisarjassa. Jokerit aloittaa erittäin vahvasti hyökkäämällä. Mustosen laukaus kohde maalia. Miten Pyry Lammi selviytyy uran ensimmäinen taakse, mutta nyt sai Ketteräsen kudin sinne niin kuin maalle asti. Forslundin puolen vaihto, nyt avautuu hyökkäykseen Sunille, paikka keskelle Tuomola, mutta ei pääse iskemään. Ei pääse iskemään Jokereita tasoin, mutta tuossa... Siitä hyvä liikkuu poikittain, tuossa noin tekee tilaa ja Forslund sitten jakelee tuossa tietokonemaisesti kiekkoja. Loistava tarjoilu Alexander Forslundilta, Jere Henriksson, Riku Tuomola ja tästä löytyy piste. Pelaaminen imatralaisilla heikko ole ollut ja se oli sitä vahvaa pelaamista myös runkosarjassa. Sama on jatkunut pudotuspeleissä. Liuksiala on paljon näytön halua täynnä, sillä ensimmäinen osa pudotuspeli keväästä jäi häneltä pelaamatta. Forslund levittää poikittain ja kiekko maalin edustalta ei pääse Liuksiala ohjaamaan. Forslund 2 pistettä per pelitahti on tämä mies pelannut Mestiksen pudotuspeleissä uran aikana. Tuomola laukaus, mutta niin vain torjuu Pyry Lammi. Rantakari pitää vielä hyökkäysalueella ja tästä nähdään juuri nyt tuo Rantakarin kokemus. Silloin kun se paineen alla syöttö pitää saada! Oi! 1-1 ja mikä pommi viivasta! Otso Rantakari! Määrätietoisesti tulee hyökkäysalueelle ja suuntaan vaihtoon. Jokerit saa uuden pakin kaukaloon. Salmela, harha syöttö, josta pääsee Aleksi Mustonen kääntämään, mutta ei onnistu viemään Jokereita 2-1 johtoon. Kangasniemi ottaa tuon laidasta Kimmonen syötön haltuun. Se hieman näyttää menevän Pyry Lammilta ohi tuo Kangasniemen laukaus. Manninen nyt pidemmään. Haukki vähän venyttää Ketterän viisikkoa. Ja sitten Forslund kiekon kanssa. Forslund Sunin kautta Henrikssonille. Henriksson laukoo. Lammi torjuu kiekon eteensä. Alexander Forslund vielä Henrikssonin kautta takatolpalla irtokiekosta pitää Pyry Lammi huolta. Pakko nostaa tämäkään. Sitten Leskinen maalin eteen, mutta viime hetkellä Ketterä saa tuon ykkössektorin tukittua. Tomanos viivassa, toisella puolella Rantakari laukaus maalille ja tämä on Pyry Lammille helppo kiekko torjua. Pio Askiin, Tuhkanen vaihtaa Liukselan kanssa paikkaa, Riku Tuomola Jokerien toisena puolustajana, hieno jättö Nallilta. Tuomolan laukaus maalille, ei tule vielä kevään ensimmäistä, mutta Pyry Lammi on kyllä skeltä. Annisto ei saa kiinni, Viskari pyrkii riistopeliin. Hyvin tulee takapaineen alta Kangasniemi ja Mustosen kanssa hyökkäys suuntaan. Leskinen mukana, Kangasniemen laukaus nyt ensimmäistä kertaa ammottaa Pyry Lammin längit, mutta ne eivät kuitenkaan kautta keskialueelle. Näin pääsee Jokerit hakemaan Forslundille pystyyn. Henriksson mukana, hieno syöttö taakse. Tuomola loistava tarjoilu ja Oliver Suni naulaa 2-1 heti toisen erän alkuun. Asemassa keskialueelta Leevi Lempäri kamppailee vanhaa joukkuetoveria vastaan. Ville Leskistä vastaan, Lempäri vaikeuksissa, Kangasniemi maalin eteen. Siinä paikat iskee ottelu 3-1. Rantakarille syöttö epäonnistuu, vääntää kulmassa ja Henrittuus toisella puolella. Pietilä pyrkii irrottamaan Lahnaviikin kiekosta Liuksiala. Siirtokiekko painottomalle Otso Rantakari. Rantakari laukaus maalille. Lahnaviikko maalin edustalla paikalla. Heikko jatko Kasperi Heinäviikkiä vastaan. Viivasta Rantakari. Rantakari tarjoilee poikittain Mix Tumanovsille. Latvialaispuolustaja laukaus maalin eteen. Lammi pitää luukut kiinni, menettää tasapainossa jatkotilanteessa. Luikertelee takaisin nopeasti maalille. Adam Tvorak. Tsekkiläisyökkäjä pelaa Imatralla ja seuraavasti läpiajoon Suni. Mitä tekee Lammi? Saattaa olla tästä illasta imatralaisille jotain takaava. Poikkari tai pikku isku käy vielä Joona Tamminen keskialueelta tarjoilemassa Alexander Forslundille. Jere Henriksson. Henriksson laukoo. Kiekko päätyi verkkoon, josta katsomaan. Hyvää paikkaa Rantakari. Erittäin hyvä peli. Löytänyt taas sen pelinsä kyllä Jokereissa. Kangasniemen laukkausyritys maalille. Kiukas toiselta puolelta ilta ja tosiaan tiistaina pelataan Imatralla oma SP-areenalla, jonka jälkeen perjantaina palataan tänne Helsinkiin ja sitten Lappeenrantaan. Tuomola laukaus maalille. Pyry Lammi torjuu. Joten niin vain tänäkin keväänä pelataan Miro Nalli. Forslund. Henrittius menee keskeltä. Rantakari odottaa syöttöä. Tumanovs tarjoilee. Latvialaisen tarjoilu kiekko maalin eteen. Vainikainen on ohjaamassa. Pääseekö joku survomaan sen sisään? Ei pääse. Pyry Lammi Jasper Rannisto pelasi IPK-sarjassa 19 minuuttia, oli viimeisessä Imatran kohtaamisessa pisteellä. Henriksson laukoo. Lapin hanskan tuntumasta päätyy kohta minuutin verran. Toista poistua Oliver Suni. Hänellä oli paikat läpi, joista se erään toinen häkki iskeä. Suni, Forslund. Suni menee takatolpalle, Forslund kääntää rystyltä, mutta Pyry Lammi
on hyvällä tasolla. Ketterä pelin päälle ja miten tää homma tästä lähtee liikenteeseen, kiva katsoa. Hienosti tulee Aleksi Mustonen kiekon kanssa. Kangasniemi pelaa paikan Rantakarille, joka siis tarjoili ne teesit, mitkä varmasti Tomek Valtonen ja Valtteri Immonen ovat myös. Kudit sieltä läpitte, ne meni vähän äpräämiseksi. Näkyykö tossa vähän se, että Tuomola ei oikein millään tahtonut laukoa? No joo, ehkä luota kutinsa vai mikä, mutta siinä oli kyllä paikat ihan toimittaa. Siellä oli kuitenkin äijä, oli Jokereiden ja oli maalilla, että oli mahku. Verran plussalla ensimmäisten 8 pelotun ottelun jälkeen. Tämä on 42. pudotuspeliottelu Teemu Henrittiukselle jääkiekon Mestiksessä. Manninen. Elorinne Mannisen puolustaja parina. Pääsee Jokerit kolmelta kaistalta yrittämään. Alexander Forslund menee laidassa. Henriksson keskeltä. Ja nyt tulee Forslundille paikka! 3-2! 3-2! Alexander Forslund palaa